No niin, mä oon valmis. Hyvä. Seuraa varsinkin nyt renkaita, että ettei lähde kiipeä terassin päälle, kun mä lähden pikkasen kaartaa tästä vasemmalle, ettei siinä käy silleen, että... Joo. Lähteekö serkaneen? Kyllä ja ei, kun siinä oli äsken sitä levennystä se palikko, niin hyvin menee, ei oo, ei tota niin lähene eikä mitään. Nyt on renkaat ohi. Joo, no niin. Se meni ihan suoraan. Joo, hyvä juttu. Renkaat osalta. Mitäs peräylitys? Ihan hemmetti hyvä. 1,5 metriä laatikkoja ohi on, ei pysty osua enää mihinkään. Nyt täytyy sanoa, että tämä meni, niin, tämä meni aika täydellisesti kyllä nyt. Kyllä. Muista kamera. Kyllä. Ja. Läpikuuluminen ja... Porras on kyydissä, ovi on lukossa, paikka yleisilmassa ok, laatikot on lukossa, kaasupulkotelo on kiinni, sähköadapteri on mukana ja sisältä keittiön työpaitotaso on tyhjä. Valmis, saa ajaa. Kiitos. Mäntyharjun kirjastoon, kiitos. Mäntyharjun kirjastoon. Mä en tiedä, miksi tää jaksaa huvittaa mua taas vuoden jälkeen. Jos siinä on semmoinen vanhan liiton ammatillinen klangi. No on siinä, mutta niin kuin, niin. Onhan vitsiä, silti se vaan jaksaa naurata. Miltä tuntuu ajaa vaunun perässä? Hyvältä. Joo. On hyvin tasapainossa. Pari kertaa on vaan tuntunut sellaiselta ei hyvin kuormatilta. Muuten se tulee siellä niinku nyt esimerkiksi tuntuu siltä, mutta siis niinku muuten se tulee kyllä ihan hyvin. Joo. Mä huomasin ton. Joo. Se oli tämmönen niinku jos olisin osannut ajaa sen paremmin, niin sitä ei olisi tapahtunut. Se oli niin kuin osin mun tekemänsä liike. Joo. Tähänkö? Joo. Vai? Joo. Kun mun mielestä tossa ihan päästä. Päätössä ei ole. Mä vedän vähän taaksepäin, kun toi on toi eturengas tossa kattarilla. No. Mä otan ton takin tosta takaa ja joo. Kipaisen.
tässä terveisiä sille rekkakuskille. Niin mä sain sähköisen lahjakortin R:lle 20 eurolla. Aha, mistä se mainit? Se tuli siitä tutkimuksesta. Okei, aika kiva. Joo. Se oli viimeinen tarkastus. Hagen sanoo toivovansa, ettei pöydällä oleva nauhuri olisi päällä juuri nyt, sillä hän aavistelee kuulostavansa sekopäiseltä. Tuollaisena hän oli joka tapauksessa kokenut tilanteen. Hagen arvelee, että häntä vakoilleet henkilöt olivat perusteellisia. Hänen talonsa on erillään muista, joten tekijöiden on ollut helppo tutkia autotallia sekä taloa. Ja sitten toteuttaminen onkin aika yksinkertaista. Hagen on melkein täysin varma, että jotkut ovat saaneet selville heidän tapansa ja sen, missä he milloinkin ovat. He ovat huomanneet, että auton ollessa poissa, Tom on poissa. Ellei Lisbeth ole ottanut autoa, hän on talossa. Sitä paitsi hän itse soitti liiketuttavalleen kello 10.38. Muutkaan seikat eivät täsmää. Kaksi ensimmäistä puhelua puuttuvat Hagenin puhelimen muistista. Lisäksi Hagen sanoo kuulleensa Siljeltä, että tämä ja Lisbeth puhuivat puhelimessa noin tunti Hagenin töihin lähdön jälkeen. Lisbeth oli sanonut tyttärelleen odottavansa aviomiehen soittoa. Hagen uskoo Siljen kertoneen poliisille samaa. Näin ei kuitenkaan ole, sillä Silje ei puhunut äitinsä kanssa tuona aamuna. Poliisi on toistanut lehdissäkin monta kertaa, että viimeinen varma elonmerkki Lisbethistä on puhelu heidän pojalleen kello 9.14. Tässä vaiheessa tutkintaa johtava Sigrid Buseth rikospoliisista astuu kuulusteluhuoneeseen. 5 minuutin keskustelun jälkeen Karoliussen ehdottaa kuulustelun jatkamista. Hagen sanoo haluavansa miettiä hetken. Hän kysyy, voisivatko he lopettaa tältä päivältä ja pyytää myös lopettamaan videoimisen. 4 minuuttia myöhemmin kuulustelu jatkuu. Hagen, poliisi on katsellut rakeisia kuvia. Onko tuossa mikkerin päällä? Ei, kun mikkerin päällä ei ole raste. Joo, eli tänne. Toimistoa hän oli päättäessään lähteä kotiin, oliko hänellä takki yllään, missä auton avaimet olivat ja oliko hänellä laukku mukana. Monet kysymykset vaikuttavat asiantuntemattomien mielestä tyhjänpäiväisiltä, mutta poliisilla on syynsä esittää niitä. Työpaikan valvontakameroiden kuvissa näkyy hopeanharmaa auto, joka lähtee työpaikalta kello 13.27. Poliisi on katsellut rakeisia kuvia perusteellisesti ja tullut siihen tulokseen, että niissä näkyy luultavasti Hagenin Citroen. Onko yhtä varmaa, että autossa istuu Hagen? Senkö takia poliisi kysyi laukusta ja takista? Oliko rakennukseen tullut ja siitä poistunut muitakin, joista poliisi haluaa ottaa selvää? Poliisi on kiinnostunut autosta, joka tallentui videolle vähän myöhemmin moottoritiellä Slurvejen suunnassa. Poliisi on ajanut Futurumista Slurvejen 4 eri reittejä ja yrittänyt määrittää tarkasti, mihin aikaan Hagen tuli kotiin.
Hagen ei usko radion olleen päällä, sillä hän olisi kuullut sen. Hän ei myöskään ymmärrä kysymyksen merkitystä, sillä kaikesta päätellen vaimon kimppuun käytiin, kun tämä oli kylpyhuoneessa. Karoliussen kysyy, eikö Lisbethin luulisi sulkevan radion ennen kylpyhuoneeseen menemistä, mutta Hagenin mielestä kysymys on älytön. Lisbethillä ei ole vakiintuneita tapoja tuollaiseen tilanteeseen, hän sanoo. Karoliussenkin alkaa saada tarpeekseen. Hänen mielestään he kuluttavat liikaa aikaa siihen, ovatko hänen kysymyksensä oleellisia. Siksi hän pyytää Hagenia sanomaan, millaisiin kysymyksiin hän ei halua vastata, jotta he voivat siirtyä eteenpäin. Hagenin mielestä on parempi, ettei häneltä kysellä asiaan kuulumattomia seikkoja. Karoliussen taas on eri mieltä ja sanoo, että hänen täytyy esittää ne kysymykset, jotka hänellä on. Hagen ei kinastele, vaan sanoo, että pian täytyy tulla valmista. Hagen on turhautunut ja näyttää sen. Hänen mielestään vaimo on siepattu ja uhataan tappaa, ellei hän toimi oikein, mutta hänen halutaan muistelevan, oliko radio päällä vai ei. 4.5 tunnin kuulustelun jälkeen he puhuvat vähän Hagenin ja poliisin ensimmäisestä kohtaamisesta. Hagen on moneen kertaan, viimeksi edellisen päivän kuulustelussa, tuonut julki turhautumisensa poliisiin. Hän mainitsee etenkin poliisin raportin, jossa häntä kuvataan sekavaksi. Hänen mielestään poliisi, joka sanoo hänen puhuvan puolittaisia lauseita, syyllistyy manipuloimiseen. Tapaaminen oli järjetön. Sodan. Niin, nyt on sitten sitä. Mä tällä välillä selvitin sen, että mikä iPhone vähintään pitää olla mulla käytössä. Okay. Sitten laitetaan Facebookiin ilmoituksen, niin kuin sä ehdotit. Tässä ei ollutkaan valvoa. Jotenkin muistin, että olisi ollut. Mä oon tosi hyvillä, niin nyt mä sain sen langan. Heti kun tulee vähän vetoa, niin se kuuluu sinne. Nyt ei kuulu. Vaikka on vetoa. Pitäis ottaa itse vaan kiinni. Nyt se on taas kuuluu.
siitä juustoraasteesta. Hmm. Niin jos ei sitä arkiraastetta ole, niin jotain miedon makusta. Ei mitään vahvaa emmentaalia vai jotain sellaista olematonta. Se katsoi tätä kuorma-autoa, jossa oli peruutusvalot päällä, että se ehkä ei siksi tiennyt. Ja siksi sen ei kannata varmaan itse laittaa vilkkuun mihinkään suuntaan, että se kertoo, tämä, mitä se on tekemässä. Mm. Mutta tässä on henkilökunnalla 3 autopaikkaa, niin saadaankohan täällä niin taakse, että tuohon eteen tulisi 3 autopaikkaa. Mitä mun pitää painaa? Onko siinä nyt 3? No, keula on siinä yhden rajalla, mutta joo varmaan. On siinä jo. Yes. Se on aivan hyvä siinä. Noin. No, se on tässä nyt. Onne. Pus pus. Pus pus. Kysymys. Mä en tiedä. On niin tiukan näköinen niinku... Taittuu. Eikä ota Chryslerin avukkaan. Ei ota Chryslerin avukkaan. Okei. Okay. Aika tiukka äässä mutka tässä on kyllä. 2 senttiä aika. Ei tarvitse näin kaukaa. No nyt ei tarvitse näin kaukaa. Tää on liian. Tarviiksä rettiä? En. Mä saatan tarvitusta.
Sehän on vissiin aina auki. Vai onko? Ei kai se ole aina auki, mutta kyllä mä sinne heitän. Eikö se auki? Miten tää kuntea sitä? Tai mistäs minä tiedän? Sitä niinku aina auki ja tarkoitin, että et on. Siis, et se on niinku talvialue myös. Joo, ainakin. Viime talvella. Hagen ei ole koskaan kysynyt häneltä, mihin raha menee. Toisinaan Lisbeth on ostanut jotain, joka on selvästi vain hänelle, ja on käyttänyt siihen Hagenin tiliä. Hagen on silloin ottanut sen puheeksi, eikä se ole ollut ongelma. Vaimolla on ollut tapana maksaa heidän laskunsa Hagenin tililtä. Sillä lailla. Hagen on pyytänyt vaimoa nostamaan hänelle käteistä, ettei hänen tarvitsisi käyttää pankkikorttia. Hagenin mielestä järjestely on hyvä. Viime vuosina Lisbeth on käyttänyt rahaa oletettavasti lastenlapsiinsa, Hagen lausuu. Hagen sanoo myös, että avioehtosopimukset lojuivat kassakaapissa, jota hän ei ollut avannut 15 vuoteen. Hänen hermoilleen alkoi käydä se, että vuoden 1993 avioehtosopimus näytti siltä, kuin hän olisi tehnyt vuoden 1993 erillissopimuksen heidän pienen kriisinsä takia. Nyt kun kaikki voivat nähdä ensimmäisen avioehtosopimuksen olevan vuodelta 1987, asiakirjat eivät mitenkään liity asiaan, Hagen korostaa. Hagenin sanoista ei ole ihan helppo saada selkoa. Poliisi ei ole löytänyt sopimusta, jossa siirrettäisiin suuria omaisuuksia Lisbethille. Vuoden 1987 avioehtosopimus antaa Tom Hagenille omistusoikeuden kaikkiin tuloihin, jotka hän saisi vastaisuudessa työn tai osakkeiden kautta. Eikä vaimolla ole juuri omia tuloja. Pöytäkirjojen tarkistaminen toiset 3 päivää. Rasittava tyyppi. Vaikuttaa sellaiselta, että on tottunut niinku olemaan pelkästään johtoasemissa, että hän sanoo, mikä on olennaista. Joo. Ja hänen mukaan, hänen pillin mukaan mennään aina. Kyllä. Mikä saa mut niinku uskomaan siihen, että Elisabeth ei ole halunnut mennä hänen pillinsä mukaan, vai on esimerkiksi halunnut erota. Ja se ei sovi hänelle, niin hän järjestää tilanteen. Mä uskon siihen, että toi on tappanut on järjestänyt sen tilanteen. Että ei ole itse liannut käsiään siinä, mutta niin on tilannut sen. Jääkö sä autoa vai tuuks mukaan? No tuu. Kiva. Tässä on aika vanhat kerävät harrastajat. Joo. Joo, sen takia Facebookissa luki suljettu, kun se avaa vasta ovesta. No sehän on ihan selvä siis, syy. Joo, mä siis päättelen näin mä en. Niin. Hän ei sitä sanonut, jos kerran 4:ltä aukeaa, niin. Joo. Okay.
ei hirveästi väliä, että miten päin ollaan. Ihan tuonne rantaan mä en halua, koska siinä on toi moottoritie. Mieluummin jättää tähän vähän puita moottoritie meidän väliin. Mutta, haluatko sitten mihin näistä? No kyllä mä menisin nyt ihan vaikka kuule tähän. Tää näyttää hyvältä paikalta. Niin. Joo, niin näyttää. Ajetaanko tuolta? Joo, ajetaan. Eihän tuo kyltti lähde tuota mukaan. Ei. Okei. Okay. Täällä ei ikinä ole mihinkään aikaisempaa, joka on osuttu. Ei, ei osuta nyt. Ei, ikinä ei ole osuttu. Nyt menisin ulos kyllä. No menisit sitten. What? Saati mennä. Joo. Mä tota... Laitaks level meitä? Joo. Joo. Mä ajattelin, että jos tää jättäis kiinni. Vasen puoli on alle sentin suurin piirtein alempana. Laitetaanko kiila? No, se nyt on melkein sama sentin takia. Okei. Okay. Tassuilla tekee jo paljon, jos laittaa takatassut. Okei. Okay. Tai en mä tiedä laittaa. Onks tää tiellä? No, ei. Mut jos jonkun pitää tossa vähän jumpata, niin sitten ei kyllä jumpa. Entäs nyt? Parempi. Joo, se on nyt vaaterissa. No niin. Tää lähes vaaterissa, se heiluu tossa. Joo. Se on siinä. Se on jätetään siinä. Kiinni. Jätetään kiinni. Joo. Heinolla Heinäsaari. Tänne päädyttiin. Tässä ollaan yksi yö. Ja huomenna jatketaan matkaa Vantaalle. Nyt sähköt vaunuun ja sen jälkeen syömään.